Oikein paljon tervetuloa seuraamaan Tyrväilästä trykiä. Tämä ohjelmanumero perinteisesti päättää vanhan kirjaisuuden päivät ja näin on tänäkin vuonna huolimatta siitä, että aika poikkeuksellisia aikoja muilta osin eletään. Luvassa on mielenkiintoisia kirjailijahaastatteluita ja hienoja musiikkiesityksiäkin saadaan kuulla. Mun nimeni on Juuso Huhtivuo. Ja mä oon Noora Rintala. Ja me ollaan Nooran kanssa kustannusliike Varelian kesätyöntekijöitä ja juonnetaan tää tryki tänä vuonna. Trykihän tarkoittaa siis Tyrvään murteessa sellaista joustavaa pientä aikayksikköä, joustavaa pientä hetkeä, ja tällä kertaa tämän trykimme on sellainen noin puolitoista tuntina. Ja me aloitellaan nyt täältä Sylvään koulun pihamaalta, jossa normaalisti tähän aikaan kohoisi komea kirjateltta, mutta kuten kuvasta näkyy, niin tällä kertaa on teltta jätetty varastoon ja monet kirjapäivän vieraat ehkä näkee pihaan tälläin paljaan ensimmäistä kertaa. Mutta sehän ei ohjelmaa haittaa ja kirjailijahaastattelut voi katsoa sähköisestikin. Tiedätkö muuten, mitä kieltä Peikko puhuu Mauri Kunnaksen Seitsemässä koiraveljeksessä? No kerro. Tyrväätä tietenkin. Peikkohan sanoo, että jynssää plikka jynssää. Tämä plikkasana juontaa juurensa täältä Tyrväältä, mistä Mauri Kunnas on kotoisin. Hän tykkää laittaa äidinkieltään Tyrvän murretta kirjoihinsa. Aivan. Ja Kunnaksellahan oli monia muitakin tällaisia PL-alkuisia murresanoja, niin kuin pläski, plaikku ja plörö. Ja seuraavaksi saadaan kuulla Kunnasta hiukan lisää. Häntä haastattelee kirjallisuuden tutkija ja kirjoittaja Maria Laakso. Olkaa hyvä. Me ollaan täällä Akseli Kallenkallelan lapsuuden kodissa syvällä Sastamalassa. Mauri Kunnas, missä me ollaan suhteessa sun lapsuuden maisemiin? Me ollaan noin 200 metriä sivussa. Ja. Ei vaan, mä oon siis, järvi on tuolla, rautatie on tuolla, rautatie takana on asemanmäki, joka on omakotialue, joka oli vähän uudempaa aluetta siihen aikaan 50-luvulla. Ja mä oon sieltä ylimmältä kadulta, Härvän kadulta kotoisin, ja mummullani oli tuossa pari sataa metriä tonne päin, joka on siinä ollut vuodesta 1900 ennen kuuluisaa Kallenkallelaa, ennen siis jälkeen toki. Mutta kyllähän tämä on nyt muuttunut aika paljon, tänne on tullut taloja ja kaikkia, että meidän uimarantapolku, siis mitä me kuljettiin pikkupojat tuolta ja tytöt myös tuolta Asemanmäestä, rantaa, Likkoenranta, joka oli tuossa sinne hieno Kalifornian kokoinen hiekkaranta, niin tästä jostain se kulki semmoinen savinen polku, mitä me aina kuljettiin polkupyörillä ja sitten kävellen, ja se oli semmoista savea, se oli sen kaikki muistamme, kuinka se, että kun oli vähän märkää, niin se paljassa, silloin kuljettiin paljon jaloin aina, niin se tuli aina varpaiden välistä plitisi se savi, sillä se oli yksi parhaita tunteita nuoren ihmisen elämässä. Voin kuvitella. Mutta tämä oli ihan jatkuvasti, trampattiin tätä väliä. Kallenkallelahan on sittemmin esiintynyt sun tuotannossa, etenkin Koirien Kalevalassa, mutta merkitsisikö se sulle lapsuudessa mitään? Tai olitko tietoinen, että tämmöinen suuruus täällä on elänyt? No en mä oikeastaan muista, että mä olen siitä kauhean paljon siis mieltänyt, että se olisi ollut täkäläinen. Tai jotenkin tätähän sanottiin kunnan talossa, koska tämä oli Tyrvään kunnan puolella joskus aikaisemmin. Vammalan kauppalo oli todella pieni, niin. Joku kilometrin läpi mitaltaansa. Ja tää oli Tyrväältä tää puoli. Ja tässä oli muistaakseni kunnantalo silloin. Ja tätä sanottiin, mekin sanottiin, että kunnantaloksi, vaan vaikka se siinä kai enää ollutkaan. Mutta Kallenkallelan kylmä muuten siis, meillä oli semmoinen koru Kalevala, semmoinen todella upea. Ja kun mä luin siihen aikaan sarjakuvia, alle 10-vuotiaana tietysti ja sen jälkeenkin, mutta suosikkisarjakuvin oli Robin Hood, jossa oli miakkasankareita ja mä aina ihailin niitä, että kyllä on hienoa, kun on tommonen historia maailmassa. Ja sitten kun mä kattelin sitä Korukalvalla, siellä on Kallenkallelan semmosia, mitä puupiirroksia sitten onkin, tai sitten niin. Semmoista tyyliä, niin sielläkin oli miakkoja ja mä ajattelin, että onko hemmetti Suomessakin ollut mukaan jollain miakka. Ja mä niin jotenkin aloin sitä miettiä, että voisiko täälläkin olla semmoista, että täälläkin on menty hevosella ja ollut niin kilpiä ja keihäitä. Ja se oli mulle niin semmoinen ahaa-elämys. Se tuli Kallenkallelan piirroksista. Mitä Kalevala sitten muuten on sulle merkinnyt? Missä vaiheessa se tuli sun elämään tekstinä? Se tuli silloin samaan aikaan kuin nämä miekat. Niin.
Se oli nimittäin se korukalava, oli semmoinen, eihän kukaan Kalevalaa jaksa lukea. Se on semmoista lorua koko juttu. Mutta tässä oli semmoiset pienen semmoiset siellä sivussa, niin kuin se kulki sillä lailla keskellä sivua se teksti. Joo. Siinä. Ja se oli semmoinen pieni osa siellä ylhäällä, missä oli muutamalla rivillä kirjoitettu niin kuin suomeksi, mitä tässä tapahtui. Ja mä luulin, että ne on lapsille tarkoitettu, kun oli niin pientä pränttiä. Niin. Ja mä luin niitä ja mä niinku opin siitä tavallaan Kalevalan sen juonen sillä lailla, kun mä luin tämmöisen tiivistyksen sen koko höskän. Siis ne kohdat, mitkä nyt on järkeviä lukea. Joo. Ja olihan toki tietysti, tuossa oli semmoiset sahan kalliot, jotka oli aivan mielettömän hienot, jotka on sitten hävitetty, mutta ne oli varmasti Kalleen Kallelan lapsuudesta ihan samanlaiset. Ja se oli semmoinen louhikkoinen, se oli helkkari hieno, se laski semmoista äkkijyrkkiä kallioita tuonne järveen ja siinä oli kaikkia pähkinäpensaita ja semmoista, että se oli hyvin eksoottinen alue tämä ranta. Ja mutta kaikki paikat täytyy tuhota tietysti, sehän on ihmisen tehtävä. Mutta kyllä mä sen Kallekalla jotenkin siis mielsin jo semmoisena 10 vanhana, mutta täällä ei kauheasti pidetty sitä meteliä, että se olisi niinku täältä yleensä ollenkaan kotoisin tai jotain. Että kai se oli niin totuttu, ettei se ole mitään erityisen merkittävää. Ainahan ne suurmiehet jostain on kotoisin. Joo, tai hän on koko lapsuutensa asu tässä ja samoilla uimarannoilla ui kuin minäkin. Niin, joo. Mitäs luulet, että mitä Kallen Kallela olisi tykännyt sun koiramaisista versioista hänen Kalevalan? Olisi tykännyt minusta kauheasti. Niin, ja varmasti, mutta entäs niistä kuvituksista? Mä en olisi tykännyt siitä. Ei vaan, en mä tiedäkään. Aippa sitä olisi huvittanut, se luulisin, vaikka pirusta, niin. Kun mä tiedän, se oli viime vuosisadan ihminen, että niin. Minkälaisia höyrypäitänä on, mutta mua vaan huolestuttaa esimerkiksi se ainoa triptyykki, joka sun koirien Kalevalassa on kääntynyt ihan nurin päin, että siinä missä alkuperäisessä Väinämöinen jahtaa ainoa, niin koirien Kalevalassa käykin toisinpäin. Riittäisiköhän Kallen Kallelan huumorintaju? No se on tietysti, onneksi ei tarvitse kysyä. Onneksi. Nythän on sillä tavalla merkittävä vuosi, että on kulunut 150 vuotta 7 veljeksen. Ensimmäisen niteen ilmestymisestä ja sä oot tehnyt myös 7 veljeksestä koiraversion. Minkä takia halusit tehdä juuri 7 veljeksestä? No, mä oon tutustunut 7 veljekseen varmaan alun perin television välityksellä joskus tuommoisena teini-ikäisenä. Muistan, että se tuli jouluna, se tuli ehkä useampana jouluna, sillä niin kuin joulun elokuvana siinä jouluaattona. Ja sitten kun oli jo sen verran iso, mäkin olen meidän perheen nuorin lapsi, niin muistan sen sisareni kanssa, katsottiin sitä sillä lailla, kun et enää joulupukkia niin kauheasti odotettu. Niin, ja se oli tavattoman huvittava. Me siis oikein niin kuin, tykättiin sitä elokuvasta. Se oli se vanha Edwin Laine-versio, semmoinen. Ja silloin mä varmaan siihen tutustuin, siihen tarinaan. Ja sitten varmaan parikymppisenä mä oon sen niin kuin, kaivan jostain esiin, tai tietysti koulussa sitä luettiin. Mm. Totta kai, joo. Ja noin, mutta sillä että mä luin sen sitten jo niin kuin ihan itsekin varmaan parikymppisenä ja mä oon jostain hemmetin syystä tykännyt siitä aina, en mä oikein osaa sanoa, mutta siinä on semmoinen joku suomalaisuuden joku juttu, vaikka mä niin kauhean henkä ja veren kotimaan semmoinen patriootti joka, mutta niin. Mutta siinä on jotain ja sitten mä luin sen varmaan useampaan kertaankin. Ja joskus 30 vähän plus, kun mä aloin tekemään näitä kirjoja, niin mä aina nauhoitin radiosta C-kasiteille kaikki, mitä sieltä tulee, kuunnelmia, tämmöisiä kuunnelmasarjoja. Mm. Silloin tuli joskus siinä 80-luvulla Ylen tämmöinen 7 veljeksestä tehty dramatisointi, ja se oli aivan loistava. Siis siinä on siinä kuin näytelmä, niin kuin sehän on näytelmä. Siinä oli aika hyvät osat siis. Siinä oli niin loistava Juhani ja siinä oli erittäin hyvä Timo ja siinä oli vieläkin siis oikeastaan tunnistan ne ihan täsmälleen ne tyypit niin näiden äänien mukaan. Se on mulla yhä se. Mä kuuntelin just viime viikolla sitä samaa, joka mä nauhoitin silloin kauan sitten, siis C-kasetteina. Ja mä jotenkin kuvittelin, että se olisi löydettävissä jostain Areenasta, mutta toisaalta mulla on niin vanha puhelin, ettei se saattaa olla sille mitään löydäkään, mutta se on sääli, että sitä ei olisi siellä, siis ihan jatkuvasti löydettävissä, koska se on musta niin kuin yksi ehkä paras. Se on jopa parempi kuin tämä mun kirjani. Ei kai nyt sentään. Mutta se on niin kuin se millain, mun mielestä 7 veljestä kuuluu kuunnella. Niin.
Siinä rähjätään aika perhanasti kyllä, kun se Juhani on semmoinen rähjäjä. Kyllähän se kiven kieli on, se on edelleenkin nykylukijalle aika herkullista kuultavaa. Se on niin mielettömän hienoa, että mä oon sitten varmaan kuunnellut sen 340 kertaa sen kun mä kuuntelin sen aina, ainakin vähintään kerran vuodessa aina pistin sen menee, koska jostain syystä se on mulle semmoinen, että mä vieläkin pystyn sitä kuuntelemaan ihan koska vaan. Joo. Se on muuten jännä, kun mainitsit tosta, että sulle jäi mieleen ne tietyt henkilöhahmot sieltä, niin jotenkin tässä sun koirien seitsemässä veljeksessä niin herättää huomiota se, että ne on persoonallisuuksia, ne kaikki veljekset. Kun ajatellaan, että miten niitä on kuvitettu, niin nehän on usein semmoinen porukka, vaikka miten Kallen Kallela on ne kuvannut, totta. Tai Erkki Tanttu, niin ne on semmoisia kaikki vähän samannäköisiä, ne on semmoinen porukka, joka menee paikasta toiseen, mutta sulla ne on keskenään ihan erinäköisiä ja kukin omanlaisensa. Joo, se on totta, nehän on erilaisia veljekset, mutta mä en ymmärrä, mitä varten nämä erilliset kuvittajat on tehnyt sitä semmoinen seitsemänpäinen hirviä, joka kulkee aina tällä paikasta toiseen. Niissä ei ole tosiaan yhtään niin persoonaa niissä tyypeissä. Joo. Mutta sun tulkinta ehkä vähän biologian rajojakin jo uhmaa, että siellä on pystykorvaa ja siellä on luppakorvaa. No ei se biologia, ihmisillä on paljon esivanhempia enää. Niinpä, ne on sieltä geenit kulkeutunut. Kyllä mä niitä mietin silloin. Toisaalta tietysti kuvittaja täytyy, ja muun varsinkin täytyy tehdä eri värisiä, että ne on tunnistettavia. Ja niin. Persoona ja vaatteekin, niillä on semmoiset, niin yhdellä on tommonen liivi ja toisella tommonen takki ja tällainen. Ja sä oot kyllä mun mielestä tehnyt kulttuurityötä, tärkeää kulttuurityötä siinä, että miten sä oot taltioinut esimerkiksi mennyttä suomalaista elämäntapaa, että se on oikeasti tärkeää. Asuuko sussa vähän semmoinen pieni pedagogi, että ootko sä ajatellut, että tämä täytyy niinku Suomen lapsille välittää tämä kulttuurityötä? Joo, mä en tiedä, se on muuttanut minua, koska mä en nuorempana ollut yhteen, mä olin rock'n'roll superkuluttaja, pop-musiikki ja siihen asti aikaan oli kauhea Beatle-fani ja kaikista mä tykkäsin, rollareista kaikesta, missä pisti jalan vipattaa ja oli pitkä tukka, niin mutta kyllä mä huomasin sitten jossain kohtaa, että silloin kun mä tein ensimmäisen kirjan, joka oli tonttukirja, niin silloin mä niinku, sekin on jo semmoista vähän niinku, sekin on totta. Mm-hmm. Se ei ole niinku tuulesta teemattu, vaan se perustuu ihan tämmöiseen tutkittuun tietoon. Niin. Ihme kumma kyllä. Niin. Ja se on tehty Martti Haavion kirjan pohjalta, siis tutkimuksen pohjalta. Joo, kyllä. Mutta onhan sun kirjassa myös paljon anarkiaa, että se ei... Niin. Kauttaaltaan ole mitään opettavaisuutta. No joo, se on, täytyy aina vähän semmoista katuuskottavuutta olla. Kyllä täytyy. Eikä nämä sulje mitenkään toisiaan pois. Ei suinkaan. Niin. Mähän olen tehnyt Nyrok City-sarjakuvaa, että sieltä mä oon saanut katuuskottavuutta paljon. Joo, se on jo hoidettu niin kuin sillä, että... Niin, sekin on. Mutta kyllä voisi ajatella, että sä oot aikamoinen lapsisukupolven kasvatuksesta vastannut. Itse olen 82 syntynyt ja... Olen kyllä kunnakseni lukenut pienestä pitäen ja tiedän, että nykylapsetkin lukee. Esimerkiksi mun ystävällä on nyt reilu 1-vuotias tytär, jonka sanavarasta koostuu noin 20 sanasta ja yksi näistä sanoista on hakkarainen. Joo, se tarkoittaa sitä pastillia. Ei tarkoita pastille, ihan on kirjallinen hahmo. Joo. Mutta aika moneen lapsisukupolveen olet jättänyt jälkesi. Niin, se kyllä voi olla. Onhan mä nyt 40 vuotta tehnyt tätä hommaa. Että kai se väistämätöntäkin, kun mä oon tällä koittanut elää, niin, aina täytyy saada kirja vuodessa. Ja mulla on ollut kyllä hyvä onni, että oon saanut sen vielä myytyä. Takaan minä sitä en saanut myytyä, mutta levitettyä aika tehokkaasti. Tuleeko sulle ikinä... Koetko sä, että sulla on vastuu kasvattaa lapsia, tai joudutko sä miettimään tämmöisiä asioita? En, mä oon pohjimmiltaan niin hyvä ihminen, että se tulee automaattisesti. Niin. Ei vaan. Kyllä tietysti semmoisia ajatuksia tulee, mutta aika vähän mä nyt vähän oon niinku silmoinen, että mä pelleilen aika paljon ja voitan olla kiltti ja viaton, niin kuin mä oon ehkä luonteeltanikin semmoinen kiltti heppu. Mm. Ja sit mä oon kauhea pelleilijä. Ootko sä miettinyt esimerkiksi, kun sä oot tehnyt paljon versioita näistä klassikoista, niin onko jotakin semmoista, jota on sensuroitava pois lapsiyleisöä ajatellen, vaikka nyt Kalevalasta tai Kuningas Arthurin tarinoista? Tai... Kyllä mä tietysti sitä joutuu tekemään koko ajan. Joo, kyllähän niin. Ne on aika hurjiakin juttuja, mistä mä teen väännöksiä. Ja niin kun Kalevalassa tietysti, mun Kalevalassa niin on semmosia, se ainoa tyypillinen semmonen, jossa... Se nyt ei tänä päivänä menisi läpi, koska nyt on naisten aika, niin nyt ei enää Aino, se ei ole kauhean kaunis siinä, joka koittaa kaapata
pientä Väinämöistä. Se menisi läpi, jos se olisi vähän kauniimmin piirretty, mutta siihen aikaan mä olin tommonen. Äläs, nyt se on voimanainen. Se no on pitkään. Se aika voimakas. Mutta kyllä esimerkiksi tässä kirjassa, niin, kyllä tässäkin oli se runo, tämä toukolaisten pilkkalaulu näistä veljeksistä, missä lauletaan, että syntinen saatana kurja. Niin kyllä mä olin sitä mieltä, että ei tollain voida kirjoittaa tuonne kirjaan, että miten toi ohiteltaja ja kustantaja oli, että sillä ja vaan, ja se osoittaa tätä mun kovaa varovaisuutta tähän hommaan, että muut on usein rohkeampia kuin minä, kai mä oon niin kaupallinen, että mä mietin. Kyllä mä luulen, että ne nykylapset on pahempiakin sanoja kuullut. Että... Kyllä, ja tietysti tämä kuuluu nyt siihen, niin siihen tarinaan. Siihen lauluunkin kuuluu, niin. Mutta tämä nyt on. On toki. Siis kyllähän esimerkiksi merirosvokirja ja nämä, missä ammutaan, niin aseet on yksi semmoinen. Mä olin itse, mulla oli aina pyssyt pikkulapsena ja mä olin aina pyssyt kädessä. Me tehtiin itse revolvereja, me oltiin kaupoita ja niin. Villillänne miehiä. Ja sitten me vielä tietysti piirränkin aseita. Joo. Valitettavasti. Mutta mun piti niinku päättää, että miten ammutaan. Ja sitten mä tein sen sillä lailla, että ne kuulot on sellaisia kauheita pyöreitä palloja, ne lentää sillä lailla puoli metriä, että ne bam, sillä lailla bonks, ja sitten ne pomppii maassa. Että selvästi täysin vaarattomia, mutta kyllähän ne aseita silti niin. kai on. Niin. Mutta tämmöisiä juttuja kyllä tietysti olen joutunut pohtimaan. Kyllähän aina tulee kaikenlaista asenteellisia juttuja. Ja... Millä perusteella sä oot ylipäätään valinnut näitä klassikoita, joita sä oot sitten toteuttanut omaan tyyliisi? Minkälaiset teokset sua puhuttelee? Onko ne miekat ja aseet ja no huimat ei. Tapahtumat? No ei, kyllä ne tulee kyllä ihan sillä lailla, että mistä mä oon itse, niin kuin, joka on mulle itselleni rakkaita. Niin kyllä sieltä tulee. Seitsemän veljestä on tyypillinen, kuningas Arturin ritarit on tyypillinen. Aarresaari on erittäin tyypillinen, tämmöisiä niin kuin ihan omia juttuja. Joo. Ja kai niitä muitakin on mennyt oikeastaan. Itse asiassa Herra Hakkarainen on kaikkein tylsimpiä kirjoja tehdä. Että Niin. Ja vaikea. Joo. Onko tulossa joku klassikko, mihin aiot vielä, tai siis aiotko tarttua vielä johonkin klassikkoon tulevaisuudessa? No ei mulla ole kyllä mielessä mitään. Että niin. Koska kyllähän sitten on... Totahan on mulle tyrkytetty monta kertaa tätä Tuntematonta sotilasta. Niin. Ja kerran tein siitä Hesariin semmoisen niinku mallin, että miltä se näyttäisi, jos semmoinen olisi. Mä tein yhden aukeaman. Ja se oli kyllä hauska tehdä. Siis niinku sotilaiden asuja ja oikein... Mähän on jotenkin niinku aika aggressiivinen siis näissä piirroksissa. Niin. Niin, mulla on aika paljon semmoista kiukkua niissä kuvissa. Siis nämä on aika, ei ne, vaikka ne on aika kilttejä, mutta kyllä se aika paljon on tämmöistä tappelua niin. niin kuin, hyvin lähellä tätä mun kuvastooni. Niin. Entä sitten, kun sulla on paljon tämmöisiä niin kuin, ehkä poikia puhuttelevista aiheista, niin ootko ikinä ajatellut, että sä tarttuisit johonkin tyttökirjaklassikkoon, vaikka johonkin Pikkunaisiin? Tai... No, mä itse asiassa en tunne niitä oikein, kun mä oon kuitenkin pikkupoika ollut itse. Ja, niin. ja ja sinänsä mahdotonta. Kyllä mä kerran aloittanutkin yhden klassikon, oli Pikku Heidi. Mutta siitä ei oikein, mä en tiedä mihin se sitten niinku loppui. Joo. Siinä mulla oli ihan oikein sellainen ajatus, että miltä se näyttäisi, jos se olisi niinku porsas. Se olisi niinku sellaisia pieniä sikoja. ja Vuohi Petteri siinä on. Ja että sekin tuli sellainen Hakkarainen, että tuli aika siihen niin äkkiä mukaan. Ja... Mutta se mä tykkäsin Pikkuheidistä lapsena kovasti ja se on kieltämättä semmoinen, jota mä oon ajatellut ja aloittanutkin kerran, mutta no se voisi olla. Joo. Herra Hakkarainen tässä nousikin esiin monta kertaa. Se on mun mielestä, täytyy sanoa kirjallisuuden tutkijana, niin se on kerronnallisesti hyvin mielenkiintoinen hahmo, että en ole oikeastaan missään maailmankirjallisuudessa törmännyt moiseen hahmoon, joka unissa kävelee halki kaikkien tapahtumien eri aikojen ja hän liikkuu jopa avaruuteen saakka. Et miten sä oot luonut tällaisen hahmon? Joo, no mä tein 80-luvun alussa, siis kauan sitten oli ihan ensimmäisiä kirjoja, tein semmoisen yökirjan, missä oli kaikkia yöllä tapahtuvaa. Mulla oli ensimmäinen tyttäreni, 83 syntynyt Jenna,
oli silloin ihan just syntynyt ja sitten se, jotenkin se yö, siinä jouduttiin valvoon. Semmoinen juolahti mieleen, että se voisi olla ihan mukava aihe. Ja tota noin, siinä oli, no, unissa kävely on tietysti yöllä, yöhön sopiva juttu. Ja tein johonkin nakkikioskin jonoon tyypin, joka on, seisoo siinä jonossa ja on, nukkuu. Ja siitä nyt sattui tulla toinen pukin näköinen ja ton värinen. Ja sitten mä vaan kirjoitin siihen alle, että herra Hakkarainen jotain. Kävelee unissaan ehkä tai jotain tämmöistä, mutta ei siinä ollut mitään harkintaa. Se vaan soundi oli hyvä, herra Hakkarainen. Ja sitten kun mä tein lisää tätä kirjan kuvia, niin mä ajattelin, että oikeastaan sama tyypi voisi laittaa tuonne takakki kävelee, että kai se teolla voi olla missä vaan. Ja sitten se niin kuin jäi siitä jotenkin pyöriin. Ja ei se kyllä heti seuraavissa kirjoissa ollut ollenkaan, mutta sitten varmaan kuului 7 vuotta, niin sitten se alkoi olla yhtäkkiä niin kuin joka paikassa. Et se avaruusreissukin oli, sekin oli siinä valveilla siinä kirjassa. Niin. Hänet on välillä herätetty sun tuotannossa. Joo. Ja sitten oikeastaan se yleisön, se Hakkarainen oli niin suosittu, että kustantaja alkoi olemaan sitä mieltä, että kyllä sitä pitäisi tehdä ehkä oikein oma kirja. Joo. Ja se näin sitten oli pakko tehdä, ja, tai ei pakko ollut, mutta tein. Ja olen tehnyt useamman muunkin siitä, mutta se on, itse asiassa se on hirvittävän vaikea hahmo, koska tarinoita, jotka tapahtuu, jotka ratkaistaan unissa, niin. Sitä on aika vaikea keksiä. Sehän on siinä hyvä ajata herra Hakkarainen kirjassa. On vähän semmoinen Jekyll ja Hyde-hahmo, että se unissaan elää paljon kiinnostavampaa elämää kuin joo, mitä sitten valveilla. Joo, näinhän se onkin. Näinhän se tietysti onhan se aika erikoinen tyyppi. Niin. Ja varmaan siitä saisi aivan mainio televisiojuttuja ja kaikki tämmöisiä sarjoja ja tämmöistä. Niin. Yllättikö se sua, että yleisö oli niin innoissaan? No ei oikeastaan. Onhan mä itsekin silloin mä innostuin kirjoista. Mä en lapsena välittänyt lastenkirjoista juurikaan, mutta niin. Silloin kun mun sisarenpoikani talolla Ville oli pikku pieni, niin silloin oli Skärin kirjoja. Mä olin parikymppinen silloin, niin mä näin Skärin kirjoja, siellä oli mato matala ja tämmöistä. Ja sitten mä jotenkin tykkäsin niistä pirusti niistä kirjoista. Joo. Hän oli hauska lukea Villelle, koska ne oli hauskoja siis aikuiselle. Ja sieltähän mä oon tämän matkin oman tyylini. Skärille. Kiitos, Skäri. Kiitos vaan, mestari Skärille. Mutta kyllä mä sen tiesin, että tämmöinen sivuhahmo on tosi mainio. Niin. Mä muuten huomasin yhdessä, se taisi olla Robin Hoodissa, että Hakkarainen kulkee sielläkin taustalla, mutta yhdessä kohdassa hän avaa toisen silmänsä. Hän siellä jossain jännittävässä ampumiskohtauksessa vähän tirkistää. Et mä alkoi epäilyttää, että onko Hakkarainen koko ajan teeskennellyt olevansa unissaan. Tarkkaileeko se siellä oikeasti tapahtumia? Niin, joo. En mä muista sellaista kohtaa. Toisaalta mä en niin muista. Niin. Ja ehkä se on jo vähän irtautunut tekijästään koko hahmo, että se elää siellä omaa unielämäänsä. Niin, enkä mä niin ajattele. Siitä olisi saanut varmaan paljon enemmän irti niin kuin miettimällä kaikki, että mihin sen voisi laittaa ja mitä se voisi tehdä. Mä oon vaan piirtänyt sitä sinne takakäveleen sillä laittava. Niin. Ajatellut koko tyyppiä. Koirien Kalevalassahan sillä on oikeastaan oma syntymyyttinsä, että se siellä yhdessä kuvassa kävelee jostakin alkumerestä. Unissa kävelee sieltä esiin. Joo, se on niin kuin viimeinen kuva siinä kirjassa, muistaakseni, missä Hakkarainen tulee merestä. Musta se tuntuu jotenkin hienolta, että se tulee merestä. Niin. Kyllähän Kalevalassa muutenkin on näitä syntymyyttejä, miksei herra Hakkaraisen synty. Mä en itsekään ymmärrä näitä hienoja näitä merkityksiä, mitä mä kätken kirjoihin. Joo. Vielä ihan viimeinen kysymys voisi olla sellainen, että kun sä paljon viittaat vaikka kuvataiteeseen tai sä käytät näitä klassisia tarinoita, niin nehän on semmoisia, jotka aikuisyleisö ymmärtää ja ehkä huvittaa aikuisyleisöä. Sitten nämä tämmöiset viitteet ja vähän parodinenkin suhtautuminen niihin, niin mietitkö sä sitten tekijässä ensisijaisesti aikuis- vai lapsiyleisöjä vai mietit sä niitä molempia vai miten se oikein onnistuu, että sä onnistut puhuttelemaan molempia? No siellä niinku kahdenlaista tämmöistä taidettakaan niin maalauksia. Mä käytän maalauksia myös taustoja. Mä vakoilen niistä. Niin. Niissähän on upeimmat maisemat, mitä voi olla. Tämäkin on joku maalauksen siis pohja tosta noin. Ja sitten ja joku muukin täällä on tämmöisiä, missä mä niinku ihan suorastaan kattelen. Tässäkin on. Tätä kukaan tietysti voi tajuta, mutta tämä kohta täällä on jostain maalauksesta sillä lailla niin katsottu, että tuossa on. Joo. Tämähän on hyvän näköinen, mä teen vähän tuon tyyppisen. Ja
No, se on se yksi tapa, mutta ei se ole tarkoituskaan, että sitä niin kuin joku jäljittäisi. Mutta sitten kyllä tuossa Kalevalassa oli jo se lähtökohta, että mehän ei, suomalaiset ei tuntenut Kalevalaa oikeastaan ollenkaan. Ainoa mitä me tiedettiin oli, että Kalle ja Kalevala on tehnyt maalauksia ja tiedettiin, että tässä on niin kuin tommonen ja tässä oli tommonen. Kukaan ei niin kuin tiedä, että mihin ne liittyy ne jutut. Niin mä ajattelin, että jos mä nyt näitä samoja tarinoita tässä kuitenkin kerron, niin olisi aika hyvä laittaa samantyyppinen kuva tohon, että ihmiset tajuaa, että hei, tää kuuluu siihen juttuun ja tää onkin toi tyyppi. Ja se kyllä mua silloinkin joku varoitteli, että kun on aika rohkea temppu, että mitenhän tuosta syntyy tommosesta, kun sä tollain teet, mutta kyllä se ihan hyvin meni läpi. No niin, joo. Että mä tavallaan yritän tässä niinku sivistää aikuisia ja lapsia. Joo. Ja usein on tosiaan käyttänyt tämmöisiä kuuluisia maalauksia ja vähän vähemmänkin kuuluisia. Ja jotain ulkomaalaisiakin semmoisia, jotka ei aukennut suomalaisille yhtään. Joku Howard Pyle, joka on amerikkalainen muistaakseni. Tämmöinen maalari, joka maalasi merirosvoista paljon. Ja esimerkiksi merirosvokirjassa on hänen maalaustensa pohjalta tehty jotain ja varmaan tässä Aarassaarassakin. Ja silleenhän se kirjallinen ja kuvataiteellinen kulttuuri toimii, että ihmiset aina versioivat sitä aikaisempaa kulttuuria. Ja sulla on niitä kerroksia vaan tosi monia päällekkäin. Niin, tai ainakin kaksi. Ainakin kaksi. No kyllä siellä limittyy aika monia. Joo, kiitos vaan tuosta. Haluatko vielä sanoa jotain, mitä kaikkea aiot tulevaisuudessa tehdä? Tai vähän jo mainitsitkin, että joulupukkikirja on... No semmoisen me tein jo, ja siinä oikeastaan alkaa olemaan valmis. Joo. Mutta mä rupean olemaan kyllä vähän jo, että mä ihan pikkupoika enää, että mun täytyy jo miettiä vähän, että mitä mä teen, ja siihen aika menee, kun mä mietin, että mitä mä teen. Niin. Mä aloitan äkkiä jotain, ja sitten mä teen, ja sittenkö mä teen jotain muuta. Mutta kyllä mä nyt ajattelin vielä kirjoja tehdä, kun ei mulla mitään esteitäkään oikein, että miksi sen tekisi. Joo. Tämä oli ehkä pieni vinkki, että nyt kannattaa taiteilija päästä takaisin töihin. Mä rakastan töihinsä. Siitä, kun saa puhua itsestänsä. No, se onkin totta, se on mukavaa. Jatketaan mun poistava koko päivä. Eiköhän me kuitenkin ruveta lopettelemaan. No kiitoksia joo, paljon tästä juttutuoksesta. Kun sä oot väsynyt, niin lopetetaan. Kiitos vaan. Oli hauska istua tässä. Kiitokset vielä Mauri Kunnakselle ja Maria Laaksolle. Kuten tuossa tulikin jo ilmi, niin Mauri Kunnas on täältä Tyrväältä kotoisin ja oikeastaan aikojen saatossa aika monet merkittävät taiteilijat on lähtenyt maailmalle täältä Tyrväältä. Yksi merkittävimpiä lienee taidemaalari Akseli Kalleenkallela. Kalleenkallelahan eli lapsuutensa tässä Jaatsin talossa, jonka edustalla nämä kirjallinen haastattelut on kuvattu ja joka tässä meidänkin taustallamme tällä hetkellä näkyy. Monille kirjapäivän vieraille tämä talo saattaa olla tuttu aikaisemmilta kirjapäivän vierailulta. Jaatsi on myös vanhan kirjallisuuden päivien koti, sillä täältä käsin organisoidaan koko tapahtuma ja tehdään töitä ympäri vuoden tapahtuman mahdollistamiseksi. Muutenkin Jaatsi on Sastamalan kulttuuritalo, sillä täällä on järjestetty esimerkiksi useita taidenäyttelyitä. Seuraavaksi Jaatsin maisemissa kuullaan hiukan lisää kirjallista pohdintaa, kun kustannustoimittaja Salla Yli-Erkkilä haastattelee kirjailijoita Ilona Tomia ja Tuija Sirosta. Salla on myös säveltänyt musiikkiesitykset, jotka pohjautuu Tomin ja Sirosen uutuusromaaneihin ja saamme kuulla myös ne. Olkaa hyvät. Tuli pohjoisesta kulkija. Tuli mies tuulten pieksämä, alkoi maalailla tarinaa, piirtää kauniita kuviaan. Emme uskaltaneet uskoa, emme kuunnelleet kunnolla, kunnes eräänä päivänä tuli hetkemme herätä. Yeah.
halusimme saada oikeutta, täysin valmiit siitä maksamaan. Muurille kun kiipesimme, asemme etsi maaliaan. Tempauduimme tuulen mukaan, hengitimme uutta ilmaa. Tempauduimme toiseen aikaan, kiirehdimme kaiken muuttamaan. Mukava saada haastateltavaksi teidät molemmat. Tervetuloa Ilona. Kiitos. Tomi ja tervetuloa Tuija Sironen. Kiitos. Ilona, sinun kolmas pitkä romaanisi on dystopia-aiheinen, Muuria ei ole, ja se sijoittuu tonne tulevaisuuden Suomeen, jonnekin sinne vissiin 2080-luvun tienoille. Ja sitten taas sinun kirjoittama romaanisi, olet esikoiskirjailija, sijoittuu tuonne 1800-luvun loppupuolelle ja kertoo perheen tarinaa. Sitä sitten värittää nälkävuodet ja tämmöinen tautien kurjistama ympäristö. Varelia-kustannus julkaisee tänä viikonloppuna nyt kirjapäivien yhteydessä molemmat teokset. Onneksi olkoon. Kiitos. Joo. Ennen tämän haastattelun alkua me kuultiin mun säveltämä ja sanottama laulu, joka syntyi tämmöisen Muuria ei ole -prosessin inspiroimana. Palataan vähän sen laulun tunnelmiin. Kerro sä, Ilona, nyt sun romaanin ideasta. Romaanin perusidea on se, että merenpinta on noussut. Ilmaston lämpiämisen seurauksena ihmiset ovat lähteneet liikkeelle etsimään uusia alueita, joissa elää, ja resursseista käydään kiistaa. Se on se tarinataso, joka on kerrottu yksilötasolta. Ihmiset kertovat omia kokemuksia, omia ajatuksiaan ja tunteitaan niistä tilanteista. Ja siitä, kuinka se tilanne alkaa kiristyä, kuinka alkaa syntyä vastakkainasettelua. Ja sitten siellä tarinan taustalla on, siellä ehkä saattaa hahmottaa myöskin kysymyksiä, jotka aika ajankohtaisiakin tällä hetkellä, muureista ja rajoista ja häkkilapsista ja siitä, että onko tuolla globalisaatiolla, minkä hedelmiä olemme saaneet ja varsinkin minun sukupolvi on saaneet nauttia, niin onko sillä joku varjo, ja myöskin se, että mitkä muurit ovat välttämättömiä, mitkä ovat ehkä vähemmän välttämättömiä ja mitkä ovat turhia. Mm. Mitkä asiat pääsevät muurien yli.
Joo. Tänä koronakeväänä olemme nähneet, että globalisaatio on yllättänyt meidät, että kiinalaiset villieläintorit ovat meitä lähempänä kuin me tiesimme. Ja ne ylittävät rajoja, nämä asiat. Aivan. Ja sun kirjassa tämmöisenä keskeisenä elementtinä on nimenomaan se muuri. Niin mikä se on? Oikeastaan se koko kirja kysyy sitä, että mikä on muuri ja mikä on raja. Ja mikä sen pystyttää? Voisiko se olla pelko? Ja kirjan tapahtumapaikkana on eteläinen Suomi. Suurin osa asioista tapahtuu tosi pienellä maantieteellisellä alueella jossakin Järvenpään seudulla. Minkä takia sä oot päätynyt sijoittamaan sen sun kirjan tämmöiseen paikkaan? Järvenpää on mulle tuttu paikka. Mä oon siellä paljon kävellyt Tuusulan järven rannalla ja puistoissa ja kaduilla. Ja sehän on kiehtova se Järvenpään nimi. Siitä tulee väistämättä mieleen, että entäs jos se olisikin merenpää. Siitä oikeastaan lähti koko käsikirjoituksen työstäminen siitä mielikuvasta, miten se merenpinta lähtisi nousemaan ja mihin asti se tulisi. Ja jos se tulisikin sinne järvenpäähän niin, että toinen puoli kaupungista olisi merenpäätä. Joo, joo. Siellä on paljon, paljon henkilöitä. Suurin osa on ehkä aika paikallisesti siitä, mutta sitten yllättäen pari henkilöä kirjassa Taavetti ja Kaisla-nimiset ovatkin kotoisin Mouhijärveltä. Mistäs tämmöinen mouhijärveläisten tulo tähän kirjaan, mihin se liittyy? No minä olen itse häijäläinen, se on mulle tietenkin läheinen ja tärkeä ympäristö. Kaisla ja Taavetti lähtevät pieninä lapsina vaeltamaan kohti parempaa elämää. Elämä heidän kotiseudullaan on käynyt vaikeaksi. Ja mä halusin sijoittaa heidät itselle tärkeään ympäristöön ja liittää heidät siihen suureen virtaan, lasten pakolaisvirtaan, mikä meillä on historiassa ja tänä päivänä ja ehkä tulevaisuudessakin. Ja siinä justiin siinä kirjan tapahtumapaikallahan on tämä muuri, joka jakaa sitten väen tavallaan kahteen eri lohkoon. Eli siellä on se merenpään puoli ja sitten on heidän tämmöinen moderni ympäristö ja sitten on se muurin toinen puoli, jossa sitten eletään hyvin erilaisessa ympäristössä. Siellä on alkeelliset olot, jotka vertautuu tuonne 1800-luvun maalaiselämään. Ja sitten just näitä kansanosaa varjostaa tämmöinen heidän keskellä oleva muuri. Voisitko sä tässä kohtaa lukea katkelman kirjasta? Hanna sanoo kulkijoiden ja muun joutoväen kertoneen hänelle, että muuri on monessa kohtaa pelkkää laastia ja pikkukiviä. Se on kuulemma käytännöllisesti katsoen ontto, hauras ja hatara kuin hautomatta jäänyt linnunmuna. Kun muuria rakennettiin, moni talkoolainen teki huonoa työtä, laiskuuttaan, rakennusaineiden puutteessa tai jostain muusta epäilyttävämmästä syystä. Hanna väittää, että työ on niin surkea, että isoja kiven ja laastin palasia rapisee alas, kun muuria vähänkin tönäisee lapiolla ja lekalla. Minä en sellaisiin puheisiin kiinnitä mitään huomiota. Mihin minä sitten uskon, jos en muuriin? Kiitos. Eli tämmöisen vähän sortumavaarassa olevan muurin kahta puolta on sitten väki jakautuneena. Joo. Otetaan tässä vaiheessa Tuija mukaan keskusteluun. Tuija, tätä meidän keskustelutuokiota edelsi tämä Mauri Kunnaksen haastattelu. Kunnaksen Koiramäki-kirjoista tuttu tämmöinen maalaismiljö, niin se on samantyyppinen kuin sinun kirjasi Tapahtumapaikat. Sun kirja sijoittuu 1800-luvun Lavajärvelle, niin kerro vähän, että minkälainen paikka se on? Lavajärvi on hämeenkyröläinen pieni kylä. Silloin 1800-luvun puolenvälin paikkeilla ja loppupuolella se oli muutama talo ja muutama torppa. Se on mun kotiseutu, niin se on mulle rakas. Sen takia oli niin kuin luonnollista kertoa siitä. Olen tehnyt sukututkimuksia paljon ja tietää, niin kuin, että ketä siellä on asunut ja mitä
mutta se ei oikeastaan riittänyt, sitten rupesi mielikuvitus laukkaamaan, että no, mitä se elämä oikeasti on ollut ja eletty kuitenkin, niin kuin Ilona sanottu, niitä vaikeita aikoja ja kaikista on vaan selvitty. Joo. Kaikesta kauheudesta ja surusta huolimatta. Aivan. Eli sitten on käynnistynyt tämmöinen tutkimustyö ja sen jälkeen sitten ilmeisesti sulla on ruvennut syntymään tarinoita. Joo. No, se lähti vähän niin kuin varkain. Mä ikään kuin läksin yhdestä traagisesta tapahtumasta kirjoittamaan, että no mitä se sitten loppujen lopuksi voisi olla. Se lähti elämään sitten. Se ei mennessänsä. Eli sulla sitten rupesi kertymään tarinoita ihan melkein niin kuin pinoksi asti. No joo, joo, rupesi. Joo, kun antoi mielikuvitukselle varaa. Niin. Aivan. Joo. Sitten jossakin vaiheessa päädyit tekstit kainalossa kirjoituskurssille. Joo. Kirjoittaminen on niin yksinäistä puuhaa, että sit sitä niin kuin koko ajan epäilee, että tuleeko tästä nyt osaanko mä yhtään mitään. Ja sen takia oli niin kuin mukava lähteä kurssille. Ja mä läksin sitten Tampereen Sampolaan elämäkirjaksi, elämän tarinoita. Ja Tiina Laaninen, sastamalainen toimittaja, ohjasi siellä meitä. Ja sinne mä vein näitä tarinoita ja jossain vaiheessa Tiina sanoi, että tässä olisi niinku romaanin ainekset. Miltä se ajatus susta sitten siinä kohtaa tuntui? No se tuntui ihan mahdottomalta, koska ei tässä nyt mitenkään voi mitään romaania olla, kunhan nyt omaksi huvikseni ja mahdollisesti lapsilleni kirjoittelen. Mutta niin. Siitä se sitten lähti, mä kirjoittelin sitä sitten ja rupesin pikkuhiljaa uskomaan, että ehkä tämä voisikin olla painokelpoista tavaraa. Aivan. No missä vaiheessa päädyit ottamaan sitten Vareliaan yhteyttä? Mä otin reilu vuosi sitten. Sitten siellä kurssilla yllyttivät. Niin just. Niin sitten lähetin Vareliaan tekstin, joka oli ehkä asiana puolet siitä, mitä sitten lopullinen kirja oli. Joo, joo. Ja yllättävän nopeasti sain vastauksen, että ei, tässä olisi mahdollisesti kustannettava. Aivan oikein, joo. No voitko kertoa vielä nyt sitten tästä viimeisestä vuodesta sun kirjoitusprojektissa sitten, kun ollaan tehty yhteistyötä tässä yhdessä? Tämä on ollut aivan käsittämättömän hieno matka. Se, siinä vaiheessa, kun tuli hyväksyntä, että hei, tämä julkaistaan, niin sen jälkeen mä rupesin sitten siihen isoon kuvaan liittämään tarinaa. Ja sitten kun mä sain sinut yhteistyökumppaniksi ja sun tapasi ohjata, on niin kannustavaa ja ihanaa ja järjen ääntä ynnä muuta siinä mukana, niin sitten niitä tarinoita rupesi niin kuin tulemaan sinne täytteeksi ja sai sitten niin kuin lihaa luitten ympärille. Joo. Lukisitko sinä tässä vaiheessa pätkän sieltä? Löysin naisen ja pienen sylilapsen. Äiti ei enää hengittänyt. Lapsi oli tiukasti hänen sylissään riepujen keskellä. Näky oli niin kauhea, että jähmetyin sille paikalle. Väänsin väkisin äidin käsiä auki niin, että sai lapsen hänet sylistään. Mursin leivästäni palan, onneksi minulla nyt sellainen oli, ja annoin rippusen lapsen suuhun. Lapsi rauhoittui hieman. Itselleni tuli kyyneleet silmiin niin vuolaana, etten nähnyt hetkeen mitään. Sidoin lapsen huivillani rintaani vasten, kumarruin kuolleen äidin puoleen. Yritin painaa hänen silmänsä kiinni, mutta kun en kohmeisin sormin niitä saanut suljetuksi, vedin naisen huivia silmille. Rauha sielullesi, kuiskasin ja jatkoin. Perään huolta lapsesta. Kiitos. Mä oon jotenkin nähnyt teidän kirjoissa semmoista sisaruutta, samanlaista elämänpiiriä, vaikka ajallisesti niiden ero on se parisataa vuotta. Te olette molemmat lukenut nyt toistenne kirjat, niin minkälaisia ajatuksia puoli ja toisin tämä toisen kirjan lukeminen on herättänyt? Kumpi haluaa aloittaa? No, mä kun luin Ilonan kirjan, niin se pysähdytti. Ja se pisti väkisin miettimään sitä, että mitä aikaa me eletään ja voiko tämä olla tulevaa ja,
ja tietyllä tavalla niin kuin huolestuminen kasvoi, koska tajusi sen, että se voi olla kaikki mahdollista. Eli kirja jätti jäljen. Se ei unohda. Ja se on siinä mielessä loistava kirja. Onneksi olkoon. Kiitos. Samoin. Kun luin sinun kirjasi, niin ajattelin, että tässä on ihana esimerkki siitä, että kun ihminen kirjoittaa itselleen läheisestä ja tärkeästä asiasta ja sydämellä ja järjellä hyvin yksityisen tarinan ja paikkaan sidotun tarinan, niin siitä voi tulla yleispätevä. Ja oikeastaan ainut tie siihen yleispätevään lukijaa kiinnostavaan tarinaan on se henkilökohtaisuus. Sitten toinen tämmöinen yhdistävä elementti näissä kirjoissa on se, että olette käyttänyt dialogissa murretekstiä. Minkälaista se murteen kirjoittaminen on? Onko teidän omassa puheessa semmoisia samanlaisia aineksia, mitä te olette käyttänyt siellä, mistä te olette niin kuin ammentanut sitä? Se oli yksi vaikeimpia. Oli kirjoittaa murteella ja kun mun kirjassa on kolme henkilöä ja piti löytää eroavaa. Ei voi kertoa samalla äänellä kaikkia, niin mä päädyin sitten siihen, että mä tämän pojan kirjoitan ihan puhtaasti murteella. Ja se sitten piti ääneen välillä ajatella, jotta niin kuin kuuli, että menikö se nyt yhtään oikein. Ja tietokone ei ole ilmoitti yhdessä vaiheessa, että olet tehnyt liikaa virheitä. Niin. Kun herjäs jatkuvasti kaikki ärrät, mitä tekstiin kuului. Kyllä. Entäs sinä? Tyrvään, eli tämän alueen murrehan ei ole minun oma murre. Minä olen kyllä kuunnellut sitä 34 vuotta nyt tarkalla korvalla. Et murretahan ei voi kirjoittaa sillä tavalla litteroimalla ikään kuin kansan arkistoa varten, vaan siinä täytyy tehdä kompromissi, että se pysyy luettavana. Et sieltä vaan täytyy poimia muutama tyypillinen tai jotenkin oleellinen piirre ja ottaa ne mukaan ja sit luettavuuden takia loiventaa sitä muuta. Aivan. Sitten Tuija, oli puhetta siitä, että sulla on niitä kirkonkirjoja käytetty tässä sukututkimuksen myötä paljon ja niitä vuosilukuja tullut sieltä ja muuta, mutta sä myös oot käyttänyt muita kirjallisia lähteitä. Kerro niistä. Toki paljon kansanperinteisiin liittyviä ja romaania, ja kyllä mä tähän murteeseen niin luin huolella Hämeenkyrön murrekirjan ja erinomainen kirja on Tyrvään murresanakirja, koska se selittää murresanat. Se on hauska kirja. Eli montaa kautta. Että sieltä rippikirjasta tuli se fakta tavallaan, mutta sitten se elämä on kyllä sitten monien muiden tarinoiden summaa. Mm. No miltä susta tuntui tämä tämmöinen yhteen punominen, että kun sulla on faktoja ja sulla on tämmöisiä perinnearkistoja ja sitten sulla on se sun oma, mitä sä haluat siihen tuoda, niin miten niitä oli helppo tai vaikea punoa yhteen? No se oli niin kauan, kun mulla oli se iso kuva ajoitettuna, että mitä vuosittain tapahtui. Niin se sito. Mutta sitten kiitos sinun, kun sanot, että niiden tarinoiden osalta sillä oli oleellista merkitystä, minä vuonna se nyt sitten tapahtui. Niin sitten se helpottui ja mulla oli hirveä pumaska niitä, että mä niinku palapeliä kasasin sitten. Sitten niitä eri asioita, koska sitten siellä täytyy olla kuitenkin faktaa, ihan oikeita tapahtumia piti olla mukana, niin sitten niitä vaan sitten. Se oli melkoista tilkkutäkkiä. Aivan. No Ilona, sinun siinä romaanissa niin osa väestä asuu siellä meren päässä ihan ultramodernisti. Kaikki laitteet käytössä ja tämän tyyppiset. Mitä sitten sillä toisella puolella, siellä muurin toisella puolella ei ole, jossa sitten on taas todella alkeellista ja kärsitään puutetta, niin kumpi näistä ympäristöistä oli niin kuin semmoinen, niin kuin, miten mä sanoisin, inspiroivempi tai oliko siinä jotain eroa? Kummasta sä mieluummin teit sitä niin kuin ympäristön kuvausta? On tosi vaikea sanoa. Että ne on ikään kuin kuitenkin saman asian kaksi eri puolta ja kaksi eri ääripäätä. Monessa asiassa toistensa vastakohdat, mutta kuitenkin muodostavat sen kokonaisuuden.
Et en pysty kyllä vastaamaan tuohon, että oliko jompikumpi helpompi. Joo. Kyllä. Siinä sai niinku moneen suuntaan mennä siinä kirjoittaessaan. Sitten vielä molemmille yhteinen kysymys, että millaista se oikein on, kun menee sinne jonkun hahmon nahkoihin ja rupeaa ajattelemaan sen hahmon ajatuksia ja toivomaan sen toiveita ja tuntemaan sen tunteita, niin millaista se on? Mulla oli helpointa mennä Maijan, perheen äidin nahkoihin. Kyllähän siinä tunteet nousi väkisin pintaan. Mä oon itkenyt ihan hirveästi, kun mä oon kirjoittanut. Mutta ei tää pelkkää itkutarinaa ole, että kyllä tässä on kaikkea muutakin. Helpointa oli mennä siihen. Vaikeinta oli mennä pienen pojan nahkoihin ja miettiä, että no mitä pienellä pojalla päässä liikkuu. Aivan. Entäs sinä? Se on kirjoittaja elämän sitä suolaa ja niitä tähtihetkiä, kun se ikään kuin se sisäinen hahmo alkaa elää. Jotkut hahmot on vaikeampia, toiset on itselle läheisempiä. Kaikki tietysti täytyy löytää itsestä. Joo. Olette molemmat kertoneet, että henkilöt alkaa vähitellen siinä sen kirjaprosessin edetessä, niin voimakkaammin elää siellä sun pään sisällä ja puhuu yhä enemmän sinulle. Niin mitä mieltä te olette, että kumpi siinä loppuviimeksi vikisee ja kumpi vie, kirjailija tai hahmo? Pystyttekö te enää tekemään päätöksiä näiden hahmojen puolesta vai elääkö ne jo ihan omaa elämäänsä? Kyllä kotiväki joskus väitti, että he eivät kuulleet mitään, mutta minä olin kovin poissa olevan näköinen, että jotain siinä kuunneltiin. Kyllä joskus käy, niin kun mä kirjoitin paloromaania, niin siinä kaksi henkilöä loppusuoralla rakastuivat toisiinsa kysymättä minulta mitään. Mutta kyllä se sitten saatiin rakentumaan siihen tarinaan. Päivällä kun istui, tai illalla kun istui tietokoneella, niin kyllä itse vei silloin. Mutta todella jos oli lenkillä tai auton ratissa, niin huomasi, että nyt joku muu kuljettaa. Ja pahinta oli tietysti käy nukkumaan käynnässä, kun joku tunkee päähän ja vähän väkisellä, niin ei taas saa nukuttua vuoron perään. Joo. No, teidän molempien teoksissa ollaan tekemistä tämmöisiä vääjäämättömien tapahtumaketjujen kanssa. Tujon ihmisiä kurittaa nälkävuosien nälkä ja taudit ja Ilonalla sitten taas tämä ilmastonmuutoksen seuraukset. Ja siellä on tekoäly, joka vaikuttaa yhteiskunnallisiin päätöksiin. Tosi raskaita teemoja. Ja siitä huolimatta teidän molempien kirjossa on lämpöä ja iloa. Niin sitä vaan miettii, että miten te olette oikein sen tehnyt, että te olette yhdistänyt tämän tämmöisen monen raskaan teeman kanssa sitten kuitenkin sen semmoisen valoisan asenteen. Miten se onnistui? Ehkä se lähtee perusasenteesta siitä, että jaksaa uskoa, että elämä kantaa ja asiat tuppaa järjestymään ja me nähdään, että asiat on järjestyneet ja kaikesta huolimatta mennään eteenpäin. Niin musta on niinku luonnollinen asia, että okei, sitä kurjuutta ja kauheutta surua on ollut, mutta pohjavire on kuitenkin eteenpäin katsova ja tulevaisuuteen uskova. Niin kuin sinullakin siinä, että loppuu kuitenkin, että asioista vaan mennään eteenpäin ja asiat tuppaa järjestämään. Niin. Ihmismielessähän se on saman asian kaksi eri puolta, että joskus meidän olisi hyvä nähdä enemmän kokonaisuuksia ja irrottautua niistä omista suruista ja iloista ja katsoa, mikä mihinkin vaikuttaa ja mihin ollaan niin kuin ihmiskuntana menossa. Mutta sitten se on toisaalta meidän valtava vahvuus, että niissä hirvittävissä tilanteissa ihmisellä on kyky nähdä oman elämänsä ilot ja surut ja löytää itsestään sellainen käsittämätön tahto. Tarttua siihen ja tehdä siitä niissä olosuhteissa parasta mahdollista. Ja kestää suruja niin kuin sinun henkilöt kestää. Todella koskettavalla tavalla sitä surua. Hiljaa sulaa. Niin. Suruja. Joo. Kiitos tosi paljon molemmille teille tästä keskustelusta. Aloitettiin silloin ennen tätä tilannetta, niin soitettiin
tämä mun tekemä laulu Ilonan kirjaan liittyen, ja nyt sitten tämän jälkeen tulee vielä musiikkivideo toisesta laulusta, joka sitten liittyy sinun kirjaan. Ja sen verran siitä vielä sanon, että kun mä laulun tekijänä käytän nimeä Salla Sammaljärvi, niin semmoinen nimi siellä sitten videon alussa vilahtaa. Ja lauluista sen verran, että olen ne itse soittanut ne pianot ja alttoviulut ja laulanut, ja sitten musiikin miksauksessa on auttanut hämeenkyröläinen Johannes Raitioki, ja sitten musiikkivideon on kuvannut toi sastamalalainen Joonan Mikko. Mutta kiitoksia teille tästä. Kiitos. Kämmenet työtä tehneet, vahvat vanhat sormet, elämän jälkiä täynnä. Ihmisiän nähneet, vuosia sitten sileät, muistavat arat toiveet. Menetykset ja murheet riisuivat suuret haaveet, sitkeys jäi sykkimään voimaa. Paljon unohdettiin, painettiin mielen nurkkiin, että saattoi rakentaa uutta.
Kiitoksia haastattelusta Salla, Tuija ja Ilona. Kyllä, kiitoksia minunkin puolestani vielä. Mutta nyt on puhuttu jaatsista ja kuunneltu musiikkia, mutta onhan täällä Sastamalassa paljon muutakin kulttuuria. Nyt ollaan niin sanotussa kirjakorttelissa, eli Marttilankadun alkupäässä, ja tässä taustalla näkyy suomalaisen kirjanmuseon Pukstaavi, ja tuolla hiukan edempänä Kusunike Varelian kivijalkakauppatyrvään Pryki ja Herra Hakkaraisen talo, eli tällaisia kirja-aiheisia kohteita löytyy paljon. Ja vaikka kirjapäivät tältä vuodelta peruttiinkin perinteisessä muodossaan, niin nämä kohteet on koko kesä auki ja sopii tulla vaikka heti miten poikkeamaan. Tuosta Herra Hakkaraisesta tuli mieleen, että Mauri Kunnas inspiroitui aikoinaan siitä, että Tyrvää oli kuuluisa kuttupitäjä. Melkein joka talossa oli vuohia eli kuttu- ja maidontuotantoa varten. Siksi Pukista tuli niin keskeinen osa Kunnaksen teoksia. Nyt siirrytäänkin muistelemaan mennyttä Vammalaa hiukan laajemminkin poliisi ja professorin silmiin, kun kustantaja Marko Westerpakka haastattelee Aimo Hakasta ja Pentti Hiirijokea. Olkaa hyvät. Aimo Hakasen elämän virta on suomen kielen professorin kokemuksia ja mietteitä. Ja Pentti Hiirijoen Kyllä ihmisten kanssa pärjää. Tämä on alaotsikonsa mukaisesti poliisimuistoja. Nämä on molemmat nyt tämän kirjapäivän viikonlopun uutuuskirjoja, muistelmakirjoja, joista huomaa muun muassa sen, että te ette ole kumpikaan itsellenne oman elämänne napoja. Näissä on paljon muita ihmisiä mukana ja uteliaasti muita asioita. Tämä paikka, missä me nyt ollaan, Jaatsilla, tämä on Liekoveden rannassa, Liekoveden rannan tuntumassa. Mitäs Aimo, mitä tämä Liekovesi sulle sanaston, nimistön, vesistönimien tutkijana kertoo? No, Liekoveden alkuosa Lieko on ikivanha germaaninen lainasana, jonka perusmerkitys on matala, alhaalla oleva. Ja nimenantoperuste on minusta aika selvä. Liekovesi on aikanaan mahtavan Vammaskosken alapuolella, matalalla puolella oleva vesi. Ja oikeastaan tähän tulee vielä vahvistusta siitä, että aikanaan Liekoveteen laski muutaman kilometrin etäisyydellä 35 metriä ylempänä, siis yläpuolella oleva Houhajärvi, jonka nimen alkuosa Houha on perusmerkitykseltään korkea, sekin on germaaninen lainasana. Ja tällöin Liekovesi ja Houhajärvi muodostavat tämmöisen vastakohtiin perustuvan nimiparin, joka on aika yleinen nimistössä se antaa niin kuin perustetta tälle. Ja vielä niin, että silloin kun ei ollut mitään karttoja, niin tämä kohteen tunnistaminen maastossa oli hyvin selvä. Tämä Vammaskoski tässä vilahti myöskin, mikä on sitten Vammalla nimen taustalla. Sehän on myös semmoinen mysteeri, mikä kiinnostaa ja sinä olet senkin mysteerin selvitellyt. Mikä on sen ratkaisu ja miten se on tullut sulle selväksi? Nimistöhän on minua kiinnostanut pikkupojasta saakka, mutta tässä nyt on kyllä vähän erikoinen tarina. Olin 6 vuotta Oslon yliopistossa lehtorina ja muistan, kun ajelin kerran Tukholmasta Osloon pikkufolkkarillani yksin ja kun pääsin jonkin matkaa Norjan puolelle, niin alkoi väsymys painaa. Mutta sitten yhtäkkiä, kun ajoin yhden risteyksen ohi, huomasin, että siinä oli tienviitta Vamma. Ja se piristi äkkiä, kun ajattelin, että no, nyt ollaan jo Vammalla ohitettu, että kohta ollaan kotona. Ja loppumatka menikin sitten mukavasti, kun mietin, että mahtaisiko näillä 2 Vammalla olla jotain tekemistä toistensa kanssa. Ja sitten kun tutkin asiaa, niin kävi pian ilmi, että Norjassa ja Ruotsissa on suuri määrä luonnonpaikkoja, joiden perusosana on Vamma. Vamma merkitsee, sen keskeinen merkitys on vesistönimissä, että on 2 paisumakohtaa ja niiden välissä on kapeikko, yleensä se on koski. Jos nyt ajatellaan, että tämä Kokemäenjoen kaunismuotoinen Vamma täällä Sastamalassa
niin se on hyvin tyypillinen. Siinä Rautavesi, nykyiseltä nimeltään Rautavesi ja Liekovesi muodostavat nämä paisumakohdat ja välissä on Vammaskoski. Tämä vammasana on lainattu Skandinaaveilta joskus ajanlaskun taitteen paikkeilla, siis luontonimenä. Mutta sitten kun kiinteä asutus vakiintui tänne, niin silloin tätä vammaa alettiin käyttää asutusnimenä, ihan normaali käytäntö paikan nimissä. Ja kävi niin, että silloin se sai myöskin tämmöisen paikan nimen johtimen Vammala. Mutta siitä oli se seuraus, että vamma-sanan alkuperäinen merkitys vähitellen hävisi. Tämä on tosi kiinnostavaa, että miten näitä alkuperiä selität. Ja tässä kirjassa kerrot niitä sekä selityksiä että sitten tätä keksimisen tarinoita. Tämä Vammaskoski on silloin oma paikkansa myöskin poliisimuistoissa, poliisimuistelmissa. Minkälainen tarina liittyy Vammaskoskeen? Ylikonstaapeli Hiirijoella. No siihen liittyy sellainen muisto vuodelta 1978 marraskuun lopulla oli kovia pakkasia ja Rautavesi jäätyi silloin ihan umpi jäähän ja oli viikonloppu tulossa siinä joulukuun vaihteessa niin Hartolankosken voimalaitoksella lisättiin veden juoksutusta, jolloin Rautaveren puolella olevat jäämassat lähti liikkeelle ja ne pysähtyi tuohon Vammaskosken sillan pilareihin. Muodosti siihen sellaisen kantavan jääkannen. No sitten paikkakunnalla vaikuttanut lempinimeltään Mörkö niminen mies sai päähänsä, että käveleekin tuosta jäitä pitkin sitten Vammaskosken sillan itäpuolelta niin joen yli ja niihän lähti sitten kävelemään siitä. Tässä lisäpontimena oli se, että oli lyönyt kaverinsa kanssa vetoa kosken korvapullosta, että hän kävelee sen kosken yli ja niinhän lähti sitten kävelemään ja tästä meni myöskin poliisille tieto, koska poliisiasema sijaitsi silloin ihan Vammaskosken sillan pielessä. Ja poliisit meni paikalle sitten kauhun sekaisin tuntein seuraamaan tätä miehen kävelyä tuonne Meerinlahden rantaan, ottivat siellä sitten hänet vastaan ja tietysti eihän selvinpäin tällaista hommaa kukaan me tekeen. Selväjärkinen, niin tämä Mörkökin oli sitten jonkin verran päihtynyt ja hänet otettiin kiinni ja toimitettiin poliisiaseman putkaan selviää. Tämä päivämäärä, se oli lauantai-päivä, toinen päivä joulukuuta, kun tämä tapahtui. Ja on sikäli erikoinen päivä, että se oli mun ensimmäisen vaimoni ja minun hääpäivä, vihkiminen tapahtui Tyrvään kirkossa just samoihin aikoihin ja nämä työvuorossa olevat poliisit, niin heille tuli kiire sitten ehtiä tänne kirkkoon siihen vihkitoimitukseen, koska piti ottaa tämä Jeesustelija sitten, mukaan ja odottaa sen rantautumista. Teillä on Aimo ja Pentti. Vaikka teidän elämänuoret on kovin erilaiset, on professorin ja poliisin, niin sitten lähtökohdat on kovinkin samanlaiset. Ja Aimo, kun sä tuon Kunnaksen Maurin Koiramäki-kirjoja katselet, niin ne varmaankin näyttää susta oikein erityisen tutuilta. Kyllähän ne tutuilta näyttävät. Ylikirra. Talonpoikaismuseo antaa kyllä erittäin hyvän kuvan vanhasta agraarikulttuurista ja sen sydämestä maalaistalosta. Minä muistan, olen siellä tietysti vieraillut lukemattomia kertoja, mutta muistan yhden kesäisen päivän, kun istuin Ylikirran miespihassa kaivon kannella ja mietteissäni ja yhtäkkiä huomasin, että pihaan sylvähti iso joukko lapsia. Ja huomasin kohta, että se oli kahden ohjaajan
ohjastama japanilainen koululaisryhmä. Ja kiinnostuin siitä, että huomasin, että kaikilla oli mukanaan Mauri Kunnaksen Koiranmäki-kirja, jota he käyttivät tämmöisenä opaskarttana. Oli mielenkiintoista seurata sitä intoa ja riemua, kun ne näyttelivät, tuo rakennus on tuossa, tuo on tuolla, tuossa on tuo ikkuna ja tuossa on ovi. Ja sitten kun mentiin sisään, minä seurasin tämmöisenä tuntemattomana museon vieraana sinne ihan kiinnostuksesta, joka ainoa esine ja yksityiskohta identifioitiin kirjaan ja toisinpäin, kirjan kuvasta ja siellä taas. Ja ajattelin, sitten lähdin vähitellen pois ja ajattelin, että aidosti olin tullut huomaamaan sen, että ylikirra vetää kiinnostuneita ihmisiä toiselta puolen maapalloakin, mutta kylläkin Mauri Kunnaksen elävöittämänä Koiranmäen talona. Ja sinun oma lähtökohta on myös sieltä punkalaitumelta pieviljelijäperheestä ja Pentillä vastaavanlainen tausta. Oliko niin, että tämä Aimon kuvaus siitä lapsuuden miljööstä ja sen vuoden kierrosta oli tutun tuntusta? Joo, kun mä tuota Aimon kirjaa luin ja siinä sitä alkua kävi ja kertasin, niin se oli niin kuin suoraan mun omasta elämästäni ja lapsuudestani, nuoruudestani, siitä vuoden kierrosta, mitä pienessä maalaistalossa tapahtuu sen vuoden aikana ja millä tavalla siellä työt tehtiin. Ja itsekin jouduin jo lapsena hyvin varhain raskaaseen työhön, koska isäni oli sairas eikä kyennyt raskaimpiin töihin, niin mä jouduin sitten miespuolisena tekemään nämä raskaat työt. Teille on molemmille kirjojenne perusteella läheinen tämmöinen käsite kuin talonpoikaisjärki myöskin, ja Aimo on sen olemusta kirjassansa pohtinut. Mitä se talonpoikaisjärki oikein tarkoittaa? No siihen ei ole helppo ihan lyhyesti vastata, mutta jos nyt ottaa kaksi piirrettä, silloin kun on kysymys yllättävästä tai muuten nopeasti reagoitavasta tilaisuudesta, niin sanoisin, että talonpoikaisjärki näkyy siinä, että siinä hetkessä mahdollisten välineiden ja tilanteen mukaan tehdään ratkaisu rohkeasti omaan itseen, omaan tietoon ja omaan kokemukseen luottaen. Ja jos yleisemmin ajatellaan, niin minusta tässä talonpoikaisjärjessä on semmoinen suhteellisuuden taju, että kun käsitellään yhteisiä asioita, niin silloin vältetään kaikkea turhanpäiväistä vastakkainasettelua ja viivyttelyä ja pidetään huoli siitä, että lopullisessa ratkaisussa vastuullisesti katsotaan, että ratkaisu on mahdollisimman oikeudenmukainen ja kaikki osapuolet huomioon ottaen kohtuullinen. Tämä kuulostaa hyvin samalta kuin mitä sitten Pentillä poliisityössä monissa tilanteissa noudatettu periaate. Sä kerrot tässä ilmeisestikin ensimmäistä kertaa julkisesti yhdenkin tapauksen tuolta Karkusta. Oliko se Vieristön Ahteessa, missä käytit talonpoikaisjärkeä? Mikäs juttu se oli? Joo, se oli vuonna 1987. Tuonne Ellivuoren laskettelukeskukseen oli ostettu hiihtohissi tuolta Keski-Euroopasta, Itävallasta, ja sitä oltiin tuomassa sitten Ellivuoreen. Jostakin syystä tämä kuljettaja oli saanut ajoreitin Karkun ja Crowin kautta, jolloin siellä tulee vastaan sitten tämä Vieristön Ahde, mutkanen, jyrkkä ylämäki. Ja tämä oli sveitsiläinen rekkakuski, joka sitä ajoi, niin hän hyytyi sen rekkansa kanssa siihen mäkeen ja eikä päässyt siitä sitten jatkamaan matkaansa. Ja sinne tietysti poliisi kutsuttiin paikalle, kun tie oli tukossa. Ja silloin jouduin
virkaurani oikeastaan vaikeamman ratkaisun eteen, kun paikalle tuli hotellille matkalla ollut puolituttu rekkamies. Hän tuli taksilla siihen ja tuli sitten mun luokseni ja kysyi, että saisiko hän ajaa tuon rekan tuosta ylös, kun hän näki, että tämä sveitsiläinen rekkakuski ei sitä oikein osannut siitä lähteä sen kanssa liikkeelle. Ja hän sanoi, että hän on pikkasen ottanut alkoholia ja sen kyllä hiukan niin kuin hengityksestä haistui, että siellä on alkoholia veressä. Ja nyt mä tietysti joudun pohtimaan sitä, että miten tässä nyt olisi viisainta tehdä. Ja pitkään sitä harkitsin ja tulin siihen tulokseen, että mä voin antaa tälle suomalaiselle puolitutulle rekkamiehelle luvan yrittää ajaa se auto siitä ylös mäen päälle. Ja me varmistimme sen yrityksen vielä niin, että koko tie oli suljettu kaikilta ulkopuolisilta, ketään sinne ei päästetty eikä laskettu. Ja ketä siinä oli sitten paikalla, niin olivat auttamassa hiekkaa soraa heittämässä renkaiden alle. Ja kun saatiin tältä sveitsiläiseltä autonkuljettajalta lupa siihen yritykseen, niin hän tarttui auton puikkoihin ja hiljaa lähti liikkeelle siitä ilman, että pyörät suti yhtään tyhjää, ja hän ajoi sen ylös siihen mäen päälle ja homma oli sillä hoidettu ja tämä pääsi jatkaa sitten matkaansa tuonne Ellivuoreen. Et siinä tilanteessa niin annoin rattiopon ajaa autoa ja se oli tosiaan niin vaikea päätös. Mutta talonpoikaisjärjen mukainen ja tuotti hyvän tuloksen. No omaa talonpoikaisjärkeä, niin siinä käytin sitten sen, mitä oli käytettävissä. Joo, jos saan sen verran kommentoida, niin kun mä luin tuota Pentin kirjaa, niin olin kyllä talonpoikaisjärjen mukana oloa huomaavinani hyvin usein ja ajattelin, että itse asiassa kirjan nimikin kyllä ihmisten kanssa pärjää, viittaa kyllä tähän asiaan. Sä Aimo oot vaikka kotosin Punkalaitumelta, niin tää Sastamalan Vammala on sinun koulukaupunkissa. Mutta siitä on aikaa jonkun verran jo. Minkälainen tämä Vammala oli koulupoika Aimon silmin? Heti on sanottava, että kyllä kun hiljaiselta maaseudulta tänne muutti, niin kyllähän se aikamoinen tilanne oli. Minäkin tulin pääkadun varteen vastapäätä yhteiskoulua asumaan. Asun siellä koko kouluikäni ja siellä liikkui päivittäin satoja ihmisiä, niin kyllä se virske oli aikamoinen. Mutta Vammala sinänsä, pieni kauppala silloin väkimäärältäänkin ja kooltansa, mutta aivan upea sijainti. Kyllä se teki vaikutuksen maaseudulta tulevaan. Kyllä se oli jonkinlainen kaupunkimiljö. Minä aika nopeasti kyllä sitten tutustuin kaupunkiin ja sen ihmisiinkin ja viihdyin kyllä kouluaikani erittäin hyvin. Voi sanoa, että jo kouluvuosina aloin pitää Vammalaa ja sen lähiympäristöä omana kotiseutuna ja se on jatkunut sitten vuosikymmenet kyllä tähän päivään saakka. Ja siihen kotiseutuun kuuluu myöskin monia persoonallisia ihmisiä, mistä kirjassa kerrot. Yksi, mikä sieltä omaan silmään pisti, oli tällainen tunnettu kukkakauppias ja koristemaalari Kalle Kallelainen, Kalle Stålström, josta tämmöisissä paikallisissa kaskukirjoissa on kaikkein eniten hänen henkilönsä liittyviä tarinoita, eli oli hyvin tunnettu humoristi ja sä tunsit hänet henkilökohtaisesti. Kallelainen asui naapuritalossa ja aina silloin tällöin tapasi hänet ja hän oli kyllä tämmöinen omintakeisten juttujen kertoja. Usein ne koskettelivat nämä jutut jotain paikallista tunnettua henkilöä tai sitten hänen
itsekseen omina väittäminä kokemuksinaan tuleviin asioihin. Sen takia luullakseni siitä johtuu, että hän aina aloitti juttunsa: minä näin viime yönä ihmeellisen unen. Ja mä nyt tässä voin kertoa yhden tämmöisen, joka varmaan oli se edellisen yön ihmeellinen uni. Kallelainen kertoi, että minä osallistuin kerran Ruotsin kuninkaan järjestämään maalauskilpailuun, johon osallistui monia tunnettuja taiteilijoita. Aiheeksi annettiin israelilaisten punaisen meren ylitys, aikaa 2 tuntia. Ja aika päättyy tasan kello 13, jolloin kuningas sitten saapuu tarkastamaan tuloksen. Ja voittaja on se, jonka maalaus tekee kaikkein voimakkaimman vaikutuksen tarkastajaan tämmöisessä yllätyksellisyydessään, joka perustuu siis siihen tapahtuman ajankohtaisuuteen, tai sanotaan paremminkin tuoreuteen. No, Kallelainen sanoi, että aika kului, minä en saanut aikaan oikeastaan mitään, mutta sitten kun aikaa oli hyvin vähän, minä sekoitin kaikki värit ja piirtelin sitten toisiinsa kietoutuneita kiehkuroita kankaan täyteen ja sillä hyvä. Ja sitten jäätiin odottamaan, kun aika päättyi. No, kesti jonkin aikaa ennen kuninkaan saapumista. Ja sitten hän aloitti sieltä vähitellen tulla eteenpäin. Minä olin kaikkein viimeinen ja sanoin, että sitten kun kuningas ehti hänen maalauksensa katsomaan, niin katso hänen ja sanoi, että mitä tämä tarkoittaa. Eihän tässä ole mitään jälkeä punaisen meren ylittäjistä. No, en minä siitä mitenkään hätkähtänyt, sanoi Kallelainen. Minä sanon, että no, nyt kävi sillä lailla, että kun hänen majesteettinsa viipyi jonkin verran siitä annetusta ajasta, niin israelilaiset ehtivät viimeisetkin mennä tämän vetäytyneen punaisen meren yli ja meri, myrskyävä meri, palautui ennalle. No, ajankohtaisuus oli yllätys, tietysti oli ylittämätön. Loppu oli, minä voitin kilpailun. Pentin kirjassa on sitten hyvin paljon persoonia, mitkä on tullut poliisin työssä eri tavoin tuttaviksi, ihan jo poliisiyhteistyökumppaneissa. Paitsi että on sitä oikeudenkäyttäjäväkeä, niin on sitten vaikkapa hautasurakoitsijaa ja teurastajaa ja muuta. Mites paikallinen teurastaja, minkälainen persoona hän oli? Hän oli jo suhteellisen vanha mies, mutta kun Sastamalassa tapahtui peurakollareita tavattoman paljon, eli maan kärkipitäjiä siinä, niin näillä peurakollaripaikoilla, kun poliisi kävi, niin sieltä peuran ruhot tuotiin sitten tänne teurastaja Mäkelälle Roismalaan, ja hänelle kun soitettiin mihin aikaan vuorokaudesta tahansa, yöllä ja päivällä ja noin, niin hän vastasi puhelimeen omalla äänellään, persoonallisella äänellään: 2442, juu, tuokaa tänne vaan, kyllä mä sen kuorasen, mä laitan saappaat jalkaani. Ja vietiin sitten peuraruhot sinne Mäkelän saunalle ja siellähän ne teurasti sitten. Ja asiakaskunnassa oli sitten vaikka minkälaista väkeä, ehkä harmittomimmasta päästä, mutta jonkun verran sitten työllistäviä oli nämä kuuhullut, jotka on ihan todellinen ilmiö poliisin näkökulmasta. Joo, sitä en tiedä kuinka paljon kuuhulluutta on tutkittu ja minkälainen vaikutus sillä kuulla ihmisen käyttäytymiseen, täydellä kuulla ihmisen käyttäytymiseen on, mutta ainakin omakohtaisia kokemuksia on. Sen verran, että 2 vuorokautta ennen täyttä kuuta kuuhullut rupesi soittelemaan poliisiaseman päivystykseen. Ja nämä soittajat oli yleensä iäkkäämpiä ihmisiä, naisia pääasiassa. Ja heillä oli hyvin tärkeää asiaa sitten, joka piti poliisille saattaa tiedoksi tällöin sitten iltayöaikaan. Ja
yhden tuossa voimalaitoksen lähettyvillä asuvan naisen muista hyvinkin. Hän soitti hyvin usein ja kertoi, että eikö poliisi voi mitään, kun ne syöttää sieltä voimalaitokselta niin voimakasta sähköä tänne, niin se häiritsee. Mä en saa nukuttua, että voisiko poliisi tälle jotain tehdä. Niin. Näitä soittoja tuli aina silloin tällöin, samantapaisia soittoja. Sitten keksittiin sellainen juttu, että kun tämä soittaa, niin sanotaan, että vähennetään pikkasen täältä sitä syöttöä, sähkön syöttöä, että pienennetään sitä, että se ei tule niin voimakkaan sinne teille. Ja oltiin just sanomassa, että näin tehdään, ja sitten hetken päästä kysyttiin, että no tuntuuko nyt vähän paremmalta, kun täältä hiukan vähennettiin sitä sähkön syöttöä. No juu, kyllä nyt tuntuu jo paremmalta. Että kyllä poliisi on hyvä, kun se pystyy tämmöisiäkin asioita korjaamaan ja säätämään. Että kiitoksia oikein paljon, ja siinä toivotettiin hyvät yöt sitten taas, ja näin se homma eteni sitten useamman kerran. Kun sun kirjaa lukee sillä tavalla, että miettii poliisilain kannalta, että miten poliisin oletaan toimivan, eli ennen kaikkea niin kuin pyrkivän vaikuttamaan, ylläpitämään yleisen järjestyksen ja turvallisuuteen, niin neuvoin ja kehotuksiin ja käskyin, niin nämä on riittänyt sulle kyllä hyvin pitkälle, ja voi sanoa, että edes käskyjä et ole paljon tarvinnut. Oot pärjännyt kaiken maailman ammuskelijoiden ja muiden asemiehenkin kanssa niin muulla tavalla. Mikä siinä on ollut, että oot pärjännyt ihmisten kanssa näin pitkälti puheella? Ehkä siinä on ollut se määrätyllä tavalla kärsivällinen luonne, että on eikä turhan hätäisesti puutu asioihin, että antaa ja katsoo sen tilanteen niin kuin kaikessa rauhassa, eikä hätiköi. Tietysti tulee tilanteita, joissa pitää nopeitakin ratkaisuja tehdä, mutta kyllä se periaatteessa luonteen rauhallisuus tämmöisessä tilanteessa niin auttaa siihen asiaan. Tämä käskeminen toisaalta, niin se on hyvinkin tälle seudulle tavallista, että täällä käsketään enemmän kuin ehkä muualla Suomessa. Mikäs tässä on taustalla? Satakuntalaiset kyllä ovat tottuneet käskemään, mutta tämän voimakkaan sanan merkitys on ehkä hiukan toisenlainen. Täällä kyllä vieraita käsketään kylään kutsumisen sijaan ja käsketään ottaa kahvetta pyytämisen sijaan. Tässä heijastuu minusta kyllä hyvin vanha agraarikulttuurissa ollut tämmöinen hierarkkinen yhteiskunnan rakenne. Pappilat, kartanot, talot ja vastaavat käski torppareita, alustalaisia, työväkeä ja muitakin töihin. Ja aina silloin tällöin käskettiin myös pitoihin. Ja tästä tämä käskeminen varmaan sitten levisi yleisempään käyttöön. Mutta niin kuin sanoin, niin se käskeminen on hiukan erilaista. Tässä kuitenkin haluan vielä todeta sen, että täällä pehmennetään ikään kuin käskyä ja kehotusta ja pyyntöä kasvattamalla tämmöisiä, voidaan sanoa, että käskes miehet syömään. Taikka mes käskee miehet syömään, vaikka pas mennen käskee miehet syömään, mes antaa hevoselle vettä. No, koittakaas mennä nyt, sanot renkipoika vanhalle Manu hevoselle. Siis sitä aina hiukan niin kuin pehmennetään tätä käskemistä. Kiitos teille molemmille. Nyt olemme siinä tilanteessa, että pikku trykimme alkaa olla lopuillaan. Kiitoksia kaikille haastatteluista ja kiitoksia teille katsojat. Vaikka ohjelma tähän virallisesti loppuukin, niin ei hätää. Nämä videot ja YouTubeen katsottaviksi, niiden pariin voi palata jatkossa ihan milloin vaan tykkää. Ja tietenkin kaikki kirjat, mitkä tässä on ohjelma-aikana esitelty, niin löytyy kirjakaupoista ja kirjastoista. Niitä saa sieltä, jos rupesi kiinnostamaan.
Ensi vuonna vanhan kirjallisuuden päivät järjestetään näillä näkymin vanhaan tapaansa. Toivottavasti näemme paljon teitä ensi vuonna näissä Sastamalan maisemissa. Nähdään vuoden päästä.